popolce. Saamme aloittaa saarnatilaisuuden yhteisellä laululla 315. 315. Laulamme Jumalan kunniaksi. Tahdomme pyytää Jumalan siunausta tänne tilaisuudelle vanjapelien johdolla. Isä meidän, joka olet taivaan Isä, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän joka päiväinen leipämme ja anna meille meidän velkamme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi meidän velallisillemme. Älkää saata meitä kiusaukseen, vaan pestä meidän pahasta sillä sinun on
valtakunta ja voima ja kunnia pian kaikisesti. Amen. Amen. Seuraavana on sitten. Erityinen lauluesitys. Aamen. 150. Niin eilen illalla meillä oli semmoinen ohjelma, että Jeesus opettaa luonnon ja eläimien kautta meidän sanansa. Onko sulla joku, et sä voit tulla? Ja sulla on koira? Jaa, no sitten. Sulla onkin koira. Mulla oli koira. Mahtuu laulaa. Niin, että nostaa eläimiä ylös, että mukaan pitää laulata. Ensin on kani ja sitten on koira ja sitten on kissa. Kuka se on? Noin. Sitten raama. Mitä jäikin raama? Nyt tuu nappu, täällä on muuttuja. Niin, ole hyvä. Täällä on lukki ja mummu. Yhtenä perhe. Niin. Kaikki ollaan luoja luomia. Kukaan on sijoitus. Pani ylös. Pani emo meille näin kertomi. Jumala on luojani. Uudentena päivänä minut toi ja perheeni. Koira emo meille näin kertoi, Jumala on luojani. Uudentena päivänä minut toi ja perheeni. Isä emo meille näin kertoi, Jumala on luojani. Uudentena päivänä minut ja perheeni. Isä äiti meille näin kertoi, Jumala on luojani. Nyt annan puheenvuoro veli Larinille. Ole hyvä. The topic I have sent you, the topic what I will speak now. Yeah.
Kiitämme taivallisteissa, että jälleen olemme yhdessä. Kenen armosta olemme kokoontuneet? Se on suuri etuoikeus meille olla yhdessä ja palvella Herraa. Toivon ja rukoukseni on, että Herra siunaisi meille sanansa tänä sapatina ja autakoon, että se voisi koittua rohkaisuksi jokaiselle ja vahvistukseksi uskon vielä, että olisimme valmiit, kun vapahtajamme tulee. Aamen. Jumala loi ihmisen, jolla on halu ja tarve olla yhteydessä muihin ihmisiin. Yhteiskunnan pieni solu on perhe. Tämän päivän aiheemme on, ja Herra Jumala sanoi, ei ole ihmisen hyvä olla yksinänsä. Minä teen hänelle avun, joka on hänelle sopiva. Ensimmäinen Mooseksen 2:18. This topic I have sent to you in English. Saatana on alusta asti taistellut perhettä ja Jumalan perheissä vahvistettua järjestystä vastaan. Se on hänen tarkoituksensa ja ihan alussa, kun Eeva erosi Aadamista, hän kohtasi saatanan kiusauksen syödä kielletystä puusta. Ja kuinka tärkeä on, että mies ja vaimo ovat aina yhdessä. Silloin he ovat turvassa ja jos tulee jotakin, toinen voi auttaa toista. Nykyään saatana taistelee viimeisellä voimella perhettä ja seurakuntaa vastaan. Me luemme nyt ilmestyskirjasta luvusta 12 ja jae 17. Ja lohikäärme vihastui vaimoon ja lähti käymään sotaa muita hänen jälkeläisiänsä vastaan, jotka pitävät Jumalan käsky ja joilla on Jeesuksen todistus. Heitä vastaan sielun vihollinen taistelee. Hän taistelee niitä vastaan, jotka pitävät Jumalan käsky ja joilla on Jeesuksen todistus. Perhe, joka on uskossa, ovat uskovaisia heitä vastaan. Saatana on taistelemassa ja häiritsemassa. Nykymaailmaa pitää normaalina Sodomassa ja Gomorrassa tehdyt synnit, joiden vuoksi ne tuhottiin. Ja toisen Pietarin kirjassa mainitaan tästä asiasta. Me luemme toinen Pietari 2 ja jakeesta 6 jakeeseen 8. Ja hän poltti poroksi Sodoman ja Gomorran kaupunkin ja tuomitsi ne häviön asettajan ne varoitukseksi niille, jotka vastedes jumalattomasti elävät. Kuitenkin hän pelasti Urskan Lootin, jota rietästen vaellus irstaudessa vaivasi, sillä asuessaan heidän keskuudessaan tuo hurskas mies kiusaantui hurskassa sielussaan joka päivä heidän pahain tekoensa tähden, joita hänen täytyy nähdä ja kuulla. Siis
Täällä on sanottu hyvin vakavia sanoja Sodomasta ja Gomorasta. Mitä tapahtui näiden kaupunkien kanssa? Jumala tuhosi niitä, koska synti oli tullut taivaaseen asti. Ja voidaksemme vastustaa pahaa, meillä on oltava elävä suhde Jeesukseen. Oltava yhteydessä ja yhdessä perheenä ja seurakuntana. Emme missään tapauksessa saa antaa maailmaa vaikuttaa hengelliseen elämämme. On hyvin tärkeää, että koko perhe on yhdessä. Ja meidän hengellinen perheemme on seurakunta. Mikä on yksi niistä merkeistä, joiden Jeesus ennusti tapahtuvan ennen hänen toista tulemistaan? Me luemme nyt Luukan evankeliumista luvusta 17 jakeista 28 jakeisen 30. Niin myös samoin kuin kävi Lootin päivänä, se he söivät, joivat, ostivat, myivät, istuttivat ja rakensivat, mutta sinä päivänä, jona Loot lähti Sodomasta, satoi tulta ja tuli kiveä taivaasta ja se hukutti heidät kaikki. Samoin käy tänä päivänä, jona ihmisen poika ilmestyy. Meidän vapahtajamme ennusti, että lopun aikana me elämme Sodomaa ja Gomoraa aikaa, kun ihmiset syövät, joivat, istuttavat, rakentavat, tekevät syntiä niin kuin Sodomassa tekevät, eivät Sodomassa ja Gomorassa olevat ihmiset huomaaneet, milloin heidän lopunsa sitten tuli. Ja jopa Lootin vävytkin, jotka piti tulla vävyksi tyttärille, hän meni puhumaan heille, mutta he pitivät Loottia, että hän leikittelee vaan, puhuu sellaista, mitä ei tule tapahtumaan. Eivät uskoneet ja he hukkuisivat kaikkien muiden kanssa. Jeesus muistuttaa meille, että näin tulee tapahtumaan tämän maailman kanssa, että se hukkuu syntien tähden. Mutta me Jumalan kansana, kun näemme kaikki, mitä maailmassa tapahtuu, olemmeko niin kuin Loot, joka katseli sitä ja hän on kärsinyt hyvin paljon, hänen vankuska sielunsa on kärsinyt paljon niiden syntien tähden, jotka tekivät silloin Sodoma ja Gomoralaiset. Jumala kutsuu kansansa noustamaan perheen tasoa sen alkuperäiseen tarkoitukseen. Ja hebrealaisten kirjasta luemme luvusta 13 ja jae 4. Avioliitto pidettäköön kunniassa kaikkien kesken ja aviovuode sastuttamattomana, sillä haureelliset ja avion rikkojat Jumala tuomitsee. Hebrealaisten 13 ja 4. Niin, hyvin vakavia sanoja. Siis Jumala kutsuu kansansa tänä päivänä noustamaan perheen tasoa sen alkuperäiseen tarkoitukseen. Ja tässä apostoli Paavalin kautta meille muistuttaa, mitä on tärkeää perheen suhteen. Että pidetään kunniassa, perhe pidetään kunniassa, se perhe, mitä Jumala on tarkoittanut. Jumala loi Aadamille yhden vaimon, ei kahta tai kolme.
Ja luoja oli tarkoittanut lempeä seksuaaliset suhteet vain naimisissa oleville miehille ja vaimolle. Jumala tuomitsee homoseksuaaliset ja lesbot suhteet. Me luemme nyt 3. Mooseksen kirjasta luvusta 18 ja jae 22. Älä makaa miehen puolen kanssa niin kuin naisen kanssa maata. Se on kauhistus, se synti, mitä tehtiin silloin Sodomassa ja Gomorassa, se on ollut kauhistus Jumalan edessä. 3. Mooseksen 18 ja 22. Jumala on käskenyt, älä makaa miehen puolen kanssa niin kuin naisen kanssa. Se on kauhistus Jumalan edessä. Valitettavasti nykymaailma ei ottaa huomioon Jumalan varoituksista, mitä on annettu hänen sanansa. Ja lähestyen loppua näitä syntiä, mitä nykymaailmassa tehdään entisestä vielä enemmän. Ja tämä on loppumerkki. Meidän vapahtajamme tulee pian. Ja niin kuin sanoin jo 2 kertaa, että perheen taso, Jumalan tarkoitus on, että korostetaan nyt lopun aikana. Meidän pitää palata takaisin paratiisiin, niin kuin Jumala oli tarkoittanut Aadamille yhteen vaimo ja Eevalle yksi mies. Se on Jumalan tarkoitus. Mitä muuta Jumala sanoo meille avioliitosta? Me luemme nyt Matteuksen evankeliumista luvusta 19 ja jae 6. Niin eivät he enää ole kaksi, vaan yksi liha. Minkä siis Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Ne on Jeesuksen, meidän vapahtajamme sanat, hänen neuvonsa. Mitä Jumala on yhdistänyt, sitä älköön ihminen erottako. Se on suuri synti, jos naimisissa olevia joku sotkee heidän elämänsä ja maallinen tuomio erottaa sitten aviopuolisoja. He tekevät syntiä Jumalan edessä. Jumala on käskenyt, mitä Jumala on yhdistänyt, sitä ihmisiä älköön erottako. Ja luemme 1. Korintalaisten luvussa 7 ja jakeista 10 ja 11. Mutta naimisissa oleville minä ylistän, en kuitenkaan minä, vaan Herra, ettei vaimo saa erottaa miehestään, mutta jos hän eroaa, niin pysyköön naimattomana. Tai sopikoon miehensä kanssa, eikä mies saa hyljettä vaimonsa. Niin, tällainen neuvo. Ja apostoli Paavali sanoi, että tämä ei ole hänen neuvonsa, vaan se on Jumalan neuvo, että naimisissa olevia pitää pysyä yhdessä ja olla yhtenä perheenä. Ja yhdessä palvella Jumalaa, pysyä uskollisena sekä avioliitolle että Jumalalle. Luemme vielä 1. Korintalaisten luku 7 ja jae 39. Vaimo on sidottu niin kauan kuin hänen miehensä elää, mutta jos mies kuolee, on hän vapaa menemään naimisiin kenen kanssa tahtoo, kun hän se tapahtuu Herrassa.
Se vain tapahtuu Herrassa, apostoli sanoo. Niin, ei kenelläkään ole oikeus erottaa avioliitossa olevia puolisoja. Ainoastaan kuolema on se, joka voi erottaa. Ja tässä on sanottu, niin kauan kun mies on elossa, hänen vaimonsa on hänen kanssa, ei voi enää sitä jättää miehensä ja mennä jonkun toisen kanssa naimisiin. Se on väärin Jumalan edessä. Tämä on Jumalan antama järjestys, ja tätä järjestystä noudattamalla työskentelemme sopusoinnussa Jumalan kanssa. Ja Herra meitä auttakoon tässä asiassa. Mitä ohjeita Jumala antaa perheelle sanansa kautta? Me luemme nyt Kolossalaisten kirjasta luvusta 3, jakeista 14, jakeeseen 21. Mutta kaiken tämän lisäksi pukeutukaa rakkauteen, mikä on täydellisyyden side, ja valitkoon teidän sydämissänne Kristuksen rauha, johon te olette kutsututkin yhdessä ruumissa, ja olkaa kiitolliset, runsaasti asukko teissä Kristuksen sana, opettakaa ja neuvokaa toinen toistanne kaikessa viisaudessa, psalmeilla, kiitosvirsillä ja hengellisillä lauluilla, veisaten kiitollisesti Jumalalle sydämissanne, ja kaikki mikä teette sanalla tai työllä, kaikki tehkää Herran Jeesuksen nimessä, kiitäen Isää Jumalaa hänen kauttansa. Vaimot, olkaa miehellenne alamaiset, niin kuin sopii Herrassa. Miehet, rakastakaa vaimojanne, älkääkä olko heitä kohtaan katkerat. Lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaiset kaikessa, sillä se on otollista Herrassa. Isät, älkää kihottako lapsianne, etteivät he kävisi arroiksi. Niin, tällainen neuvo Jumala on antanut perheenä oleville, että heidän pitää, mies ja vaimo pitää kunnioittaa toinen toistaan. Ja rakkaus pitää olla heidän keskuudessa. Rakkaus, se on täydellisyyden side, tässä on sanottu. Kun rakkaus valitsee perheessä, elämä on hyvin miellyttävä. Ja siellä on hyvä olla. Silloin profeettien hengessä mainitaan hyvin paljon perheestä ja on sanottu, että juuri kun rakkaus valitsee heidän keskenänsä, perhe on osa taivasta täällä maan päällä. No, tässä puhutaan myöskin lapsista, että lapset tulee kunnioittaa vanhempiansa. Tämä on otollista Jumalalle. Kun jokainen perhe ottaisi kaikki nämä neuvot juuri niin kuin tässä on sanottu, silloin me täytämme Jumalan tarkoituksen ja Herra lähettää siunauksia perheelle silloin. Niin, miehestä on sanottu tässä, miehet, rakastakaa vaimojanne, älkääkä olko heitä kohtaan katkera. Jos jokaisessa tapauksessa
silloinkin, kun vaikeuksia tulee, silti pitää rakkaus pitää olla keskenämme. Luemme nyt Efesolaisten kirjasta luvusta 5, jakeesta 21, jakeeseen 20, siis 21, jakeeseen 25. Ja olkaa toinen toisellenne alamaiset Kristuksen pelossa, vaimot, olkaa omille miehillenne alamaiset niin kuin Herralle. Sillä mies on vaimon pää, niin kuin myös Kristus on seurakunnan pää. Hän ruumiin vapahtaja. Mutta niin kuin seurakunta on Kristukselle alamainen, niin olkoon vaimotkin miehillensä kaikissa alamaiset. Miehet, rakastakaa vaimojanne, niin kuin Kristuskin rakasti seurakuntaa ja antoi itsensä alttiiksi sen edestä. Eli efesolaisille Janneen apostoli Paavali muistuttaa samankaltaisia neuvoja hän antaa niin kuin korintalaisille. Jotkut asiat toistetaan tässä ja se on hyvin tärkeitä neuvoja. Tässä on sanottu, vaimot, olka omille miehille alamaiset niin kuin Herralle. Kun palvelemme perheessä, se on niin kuin Herralle. Ja kun vaimo ajattelee, että hän palvelee ei ainoastaan omaa perheensä, vaan hän palvelee sillä tavalla Herraa. Se ei ole raskasta silloin. Hänellä on ilo silloin, kun ajattelee, että palvelee perhettä, hän palvelee samalla Herraa. Ja olkaa alimmaiset on tässä sanottu. Se, mitä nykymaailmassa sitten puhutaan tämän asian suhteen, se on vähän ristiriitainen asia tämän Raamatun neuvon kanssa. Ja nämä totuudet tänä päivänä maailma ei kunnioita ja maailmassa sitten on jopa annettu. Jumala on tarkoittanut, että mies ja vaimo ovat samalla tasolla ja he kunnioittavat toinen toisiamme. Ei voi olla vaimo ylempänä eikä mieskään, että vaikka mies on seurakunnan, Kristus on seurakunnan pää, niin kuin mies on perheen pää. Ja mitä Kristus teki? Minkälainen esimerkki Kristus antoi? Hän antoi elämänsä seurakunnan puolesta. Ja näin mieskin pitäisi olla valmi perheensä puolesta tehdä uhrauksia. Vaikka antaa elämänsä, miten tilanne on. Jos joku lapsesta siellä järvellä on uimassa ja se on hukkumassa lapsen, kyllä mies hyppää ja menee pelastamaan lapsensa. Ja se on, näin tulee olemaan. Mitä profeetian hengessä sanotaan, kun nuoret aikoivat mennä naimisiin? Me luemme nyt kirjasta Sanomia nuorisolle sivulta 456-457. Jos ihmisellä on tapana rukoilla kahdesti päivässä ennen kuin he ajattelevatkaan avioliittoa, hänen tulee rukoilla neljästi päivässä. Aikoessaan ottaa tämän askeleen. Avioliitto vaikuttaa elämässä sekä tässä että tulevassa maailmassa. Tosi kristitty ei
toteuttaa suunnitelmia tässä asiassa, ellei hän ole varma siitä, että Jumala hyväksyy hänen menettelynsä. Hän ei halua valita itse, vaan hän tuntee, että Jumala täytyy valita hänen puolestaan. Kuinka tärkeää on rukoilla tämän asian puolesta, rukoilla paljon. Tässä on sanottu, jos ihmisellä on ollut tapana kahdesti päivässä rukoilla ennen tämän päätökseen, hänen tulee rukoilla kahdesti enemmän, 4 kertaa päivässä sitten. Että Jumala voisi johtaa ja asiat pitää antaa Herran johtoon, että hän tekee valintaa, niin kuin eilen illalla Reijo veli mainitsi omassa aiheessa, että ihminen katsoo ulkopuoleen, mutta Jumala katsoo sydämeen. Ja sisäinen kauneus on 1000 kertaa paljon tärkeämpi kuin ulkomuoto. Että ei ulkomuoto ratkaise asiat Jumalan edessä, vaan meidän sydämemme. Olemmeko halukkaita täyttää Herran tahtoa ja luottaa Herran, koska hän voi tehdä paras valinta meidän puolestamme. Että meidän perheemme olisi sitten onnellinen koko elämänsä aikana. Seurakunta on henkellinen perheemme. Me tiedämme sitä hyvin, oikein hyvin. Jeesus on seurakunnan pää, me luimme sen. Jeesus on päähenkilö seurakunnassa. Me luimme nyt apostolien teoista luvusta 15 ja jae 4. Ja kun he saapuivat Jerusalemiin, niin seurakunta ja apostolit ja vanhimmat ottivat heidät vastaan. Ja he kertoivat, kuinka Jumala oli ollut heidän kansansa ja tehnyt suuria. Tässä puhutaan Jerusalemin seurakunnasta. Jerusalemissa perustettiin sitten seurakuntaa. Se on ollut varmasti ensimmäinen seurakunta, joka perustettiin, koska Jeesus puhui, että apostolit piti aloittaa saarnaamaan evankeliumia. Mistä? Juuri Jerusalemista. Se oli ensimmäinen paikka, missä he saarnasivat. Ja siellä muodostui sitten ensimmäinen seurakunta. Ja apostolit, kun menivät vähän pidemmälle, välillä he tulivat takaisin Jerusalemin seurakuntaan, tässä sanotaan. Ja he kertoivat, kuinka suuria asioita Herra teki heidän puolestaan. Luemme jälleen todistuksen paikka apostolien teoista sivulta 12. Seurakunta on Jumalan linnoitus, hänen turvapaikkansa, siis turvakaupunkinsa, anteeksi. Kapinoivassa maailmassa, mikä tahansa seurakunnan pettäminen on myös hänen kavaltamistaan, joka on ostanut ihmiskunnan ainoakseen poikansa veren, siis verella. Siis seurakunta tässä on sanottu hyvin tärkeitä sanoja. Eli mikä tahansa seurakunnan pettäminen on myös hänen kavaltamistaan. Eli se tarkoittaa Jeesuksen kavaltamistaan, joka antoi verensä ihmiskunnan puolesta.
Ja luemme nyt hebrealaisten kirjasta luvusta 10, jakeesta 23, jakeeseen 25. Pysykämme äkähtämättä toivon tunnustuksessa, sillä hän, joka antoi lupauksen, on uskollinen, ja valvokamme toinen toistamme rohkaisuksi toisellemme rakkauteen ja hyvin tekoihin. Älkämme jättäkö omaa seurakuntakokoustamme, niin kuin muutamien on tapana, vaan kehottakamme toisiamme sitä enemmän, kun enemmän näette tuon päivän lähestyvän. Mistä päivästä täällä on tarkoitus? Mikä päivä lähestyy? Jeesuksen takaisin tulon päivä. Se lähestyy päivästä toiseen. Tulee aina lähemmäksi. Ja apostolin Paavalin kautta Jumala neuvoo meitä, kun näemme, että me lähestymme se suuren päivän. Meidän pitää vielä enemmän, entisestä enemmän olla yhdessä. Yhdessä palvella Herraa, olla yhtenä hengellisenä perheenä. Seurakunta on hengellinen perheemme. Jälleen muistuttaa. Älkäämme jättäkö seurakuntamme kokouksia, tässä apostoli Paavali sanoo. Muutamilla on tapana, on sanottu, että he jättävät sitten kokoukset, mutta tärkeä on, että perhe on yhdessä. Aivan alussa minä mainitsin, että kun Eeva erkani Aadamista, synti tuli hyvin pian ja me kärsimme tämän takia, että perhe voisi olla vahvana, se pitää olla yhdessä, sekä perheenä että seurakuntana. Meidän pitää olla yhdessä, että olisimme vahvana. Eräs kuningas Bulgariassa, kun hän oli vanha ja hänellä oli ne 7 poikaa, ja hän kutsui heitä ja halusi antaa läpsy heille, ja hän sanoi, että sen jälkeen, kun hän ei ole enää olemassa, kun kuningas kuolee, hän selitti pojille, että jos te pysytte yhdessä, te olette vahvoja. Ja hän otti sitten niitä keihä, mitä heitetään, 7 kappaletta, ja antoi pojille ja sanoi, kokeile nyt katkaista nämä kaikki, jotka ovat yhdessä. Ja ei voineet. Mutta sitten kun otti se erikseen aina yksi kerralla, kaikki oli mahdollista katkaista ne. Ja hän selitti heille, jos pysytte yhdessä, teillä on voima, mutta jos olette erikseen, näin tulee tapahtumaan. Ja se on, meille on aivan sama. Kun olemme yhdessä, silloin me olemme turvassa. Kun Jeesus on meidän keskuudessamme, hän varjelee ja suojelee meitä. Luemme nyt. Millainen suhde jäsenten välillä tulee olla Jumalan sanan mukaan? Me luemme Kolossalaisten kirjasta luvusta 3 ja jakeista 12 ja 13. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen, ystävällisyyteen, nöyryyteen, sävyisyyteen, pitkämielisyyteen, käsikää toinen toistanne
ja antakaa toiselleni anteeksi, jos kenellä on moitetta toista vastaan. Niin kuin Herrakin on antanut teille anteeksi, niin myös te antakaa. Tosi tärkeä neuvo tässä on sanottu. Pukeutukaa siis te, jotka olette Jumalan valittuja, pyhiä ja rakkaita, sydämelliseen armahtavaisuuteen ja niin edelleen. Hyviä ominaisuuksia. Että meitä neuvotaan, että meillä olisi armoa toinen toistamme kohtaan. Jos joku on tehnyt jotakin vääryyttä, että hyvässä hengessä, rakkaudella, neuvotellaan. Ja tässä muistutaan anteeksi antamisesta. Kuinka tärkeää on, että me annamme toinen toistamme anteeksi, jos on ollut jotakin vääryyttä. Se on aivan väärin, jos ihminen ei halua antaa anteeksi. Meillä ei ole tällainen opetus Raamatussa. Se on väärin. Se, joka ei halunnut antaa anteeksi, hän ei voi pelastua sitten, jos ei anna anteeksi. Luemme eteenpäin. Ensimmäinen korintalaisten 12, luku 12 ja jae 12. Silloin niin kuin ruumis on yksi, ja siinä on monta jäsentä, mutta kaikki ruumiin jäsenet, vaikka niitä on monta, ovat yksi ruumis. Niin on Kristuskin. Ruumissa on monta jäsentä. Ja jos me irrottamme käsi tai jalka tai mitä tahansa meidän elimistö, mitä tapahtuu se jäsen kanssa? Se kuolee. Hengellisessä mielessä on aivan sama, että jos joku menee erikseen valitettavasti pikkuhiljaa elämään sitten viimeinen ja lopussa hengellisesti ihminen kuolee. Jos ei halua enää pitää yhteyttä seurakuntaan, jos eromme, niin joku meidän ruumista, joku osa, se kuolee. Tärkeää on, että kaikki on yhdessä. Silloin ruumis tai keho, se on terve ja se palvelee oikealla tavalla. Ja seurakuntana on sama. Mitä sanotaan niistä, jotka Johannes näki taivassa? Me luemme nyt ilmestyskirjasta luvusta 14 ja jae 4. Nämä ovat ne, jotka eivät ole sastuttaneet itsensä naisten kanssa, sillä he ovat niin kuin neitsyet. Nämä ovat ne, jotka seuraavat karitsaa, mihin ikinä hän menee. Nämä ovat ostetut ihmisestä esikoiseksi Jumalalle ja karitsalle. Mielenkiintoisia sanoja tässä on sanottu. Nämä ovat ne, jotka eivät ole saastuttaneet itsensä naisten kanssa. Etupäässä tässä tarkoitetaan hengellisesti, että ne eivät ole saastuttaneet muiden seurakuntien kanssa. Mutta aivan sama on myös kirjaimellisesti. Ihminen, joka moraalisesti on ollut puhtana ja on noudattanut Jumalan sana ja kaikki neuvot, mitä Jumala antaa. Niitä apostoli Johannes näki taivassa. Ne, jotka eivät ole saastuttaneet itsensä naisten kanssa. Herra, meitä auttakoon, että ottaisimme kaikki nämä neuvot varten ja Herran avulla
kulkisimme uskon tiellä eteenpäin, niin kuin Herra meitä neuvoo, pysyisimme uskollisena sekä perheessä että seurakunnassa, mitä on joko meidän hengellinen perheemme. Herra, olkoon kanssamme nyt ja aina. Aamen. Aamen. Se sopiva, sopiva laulu tähän aikaan. Lopuksi tai kaikki yhdessä tai niin, tai esi. Niin. Joo, on. Minä olen nyt yhteydessä 30. Tässä on yksi, että aina laulaa, tässä on tosi yksinkertaiset säädöt. This song, what we will sing now, is in Spanish too. We all only you and special. Everyone. Laulamme sitten yhteisesti laulu 649, joka löytyy nuottikirjasta 209 nuotilla 649.
Kohdistua meidän valmiiden rukoukseen. Meidän rakas taivaanemien pyhäisämme, kiitollisella mielellä vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen nimessä tulemme sinun eteesi. Kiitos Herra tästä pyhästä sapatista. Kiitos, että saimme tulla yhteen sinua palvelemaan. Siunaa Herra sanat, mitä saimme tutkia sapatikoulussa. Siunaa myös tätä aiheita, mitä nyt saimme kuulla. Pane kaikki sanat meidän mielemme ja sydämemme. Auta Herra, siunaa jokaisen perheen. Siunaa seurakuntamme. Vahvistaa jokaista kaidalla tiellä taivaalliseen kotiin. Siellä on vihollinen on toimimassa, taistelemassa viimeisellä voimella. Hän haluaa tehdä pahaa seurakuntaasi vastaan ja perhettä vastaan. Ole sinä auttamassa ja johtamassa. Lähettä uusia voimia jokaiselle. Auta, että pysyisimme uskollisena sinulle elämämme loppuun asti. Kirkasta Herra nimesi meidän keskuudessamme. Lähettä meille luvattu voima, ehto sateen. Auta, että pian viimeisenkin varoitukseen tulisi annettu hukkuvalle maailmalle. Ja ne sielut, jotka ovat etsiviä, liittyisivät sinun kanssasi. Ja sinä Herra tulet noutamaan meidät tästä pahasta maailmasta. Auta, että jokaisen pääsisi taivaaseen. Jokainen, joka rehellisesti palvelee sinua, jäänyt luoksemme siunaten kanssamme. Ja pyydän vielä, mitä väärin olemme tehneet sinua vastaan. Anna meille anteeksi. Jeesuksen nimessä. Aamen. Aamen. Laulamme vielä 424 ja saamme Herran siunauksen.
Ja Herra puhui Moosekselle sanoen, puhu Aaronille ja hänen poilensa ja sano, siunatessanne israelilaisia, sanokaa heille. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra valistakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäkoon kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Aamen. Aamen. Nyt on loppussa. Jumalan palvelus on päättynyt, me pidetään tässä väliaika ja ruokaillaan. Ja jatketaan sitten myös kahden aikaa.